hei nyt, himoksesta aikaa jo pari viikkoa ja sen jälkeen on suoritettu jo urheiluakin eri muodoissa. Ja mä olen myös alkanut pohtia tätä itse juoksuharrastamista ja sitä, että mitä mä haluan siltä saavuttaa. Mä ajattelin, että mä pohdin sitä ääneen sun kanssa. Hirveä kiva, kun oot täällä. Himoksesta on tosiaan nyt nautushetkellä 2 viikkoa aikaa ja mä tää on nyt eka kerta sit oikeastaan himoksen jälkeen, kun mä olen tän kameran kanssa puhumassa kameralle tässä kontekstissa. Mä olen puhunut kameralla paljon työkontekstissa, mut se on eri asia ja muutenkin ollut aika raskasta töissä lukuvuoden alussa ja siitä onkin niin kun lähtenyt miettimään semmoista, että mitä mä täältä juoksulta haluan ja kuinka paljon mä siihen on ikään kuin valmis sitten panostamaan tai kuinka paljon mä kykenen panostamaan, eli mun tarvitsisi löytää semmoinen tasapaino mun halujen kanssa ja realiteettien kanssa sen, että mitä mä jaksan ja kykenen reenaamaan ja ehdin. Tässä on ollut aika vähän kortilla. Mä oon siis esimerkiksi tällä viikolla käynyt sillä lailla juoksentelemassa, että pari kertaa töiden jälkeen, kun on tullut ihan väsyneenä himaa, niin on niin kova pakottanut itsensä juoksemaan 1,5 tuntia tai jotakin. Ja se on kyllä niin piristänyt. Ja esimerkiksi semmonen pääsärky lähtee siinä aina pois, että se on tosi jees, mutta se niin kuin, aina se on niin semmonen hirveä väsymistuska. Ja mä en tiedä, onko se niin hirveästi iloa, en mä käy juoksemassa väsyneenä, että vaikka se niin piristää ja tulee ulkoiltua sen sisällä olemisen vastapainoksi. Mut se, että jos mä jaksan vaan viikolla ja arkisin ikään kuin pienellä lenkillä käydä, niin mitä se edistää, jos pitkikset saa tehtyä tai vähänkin pidemmät lenkit saa tehtyä vaan viikonloppuisin, jos silloinkaan. Et esimerkiksi nyt on mielestäni lauantai, saattaa jopa olla, tarkistetaan, ei kelloa kerro. En mä nyttenkään jaksaisi lähteä minnekään pitkälle lenkillä. Työviikko on vasta eilen loppunut ja tänäänkin on vähän joutunut tekemään töitä. Niin mistä niinku löytää semmoiseen balanssi? Mutta ehkä se auttaa, kun miettii sitä, että hakee eka ikään kuin, että mikä on se aika-allokaatio, mikä pystyy pistämään ja sitten mitä ne halut. No jos miettii sitä halua, mä haluaisin edelleenkin sanoa, että mä oon ultrajuoksija ja käyn juoksee ultramatkoja. Mut se, että onks ne sit 50 vai 80 vai 160 vai mitä ne on, niin se on ikään kuin semmonen etsittävä kohta ja ehkä tässä kohtaa nyt on tiedostettava ja tunnustettava vaan ne realiteetit, että 100-mailiset ehkä ei ole nyt niin kuin kartalla ihan lähitulevaisuudessa pariin seuraavaan vuoteen tai ties kuinka moneen vuoteen, ennen kuin saa tässä nyt tämä lapsiperhearje tässä rullaamaan. Lapsi on vielä sen verran pieni, että sekin vie aika. Perheen kanssa on kiva olla, mutta sitten just se vielä niin kuin työ väsyttää aika paljon ja sitä on huomattavia määriä, niin ei pysty ikään kuin varmaan siihen. Voisi kuvitella, että 100 mailin reenaamiseen tarvii ilmeisesti aika paljon tehdä juttuja, eikä pelkästään juoksemista, jotta se niinku onnistuu. Tai jotta se niinku onnistuisi sillä tasolla, mitä ehkä mä haluaisin sen olevan. No sitten taas jos miettii, että ei edes yrittäisikään mihinkään ultramatkoihin, edes 50 tai mitään, että juoksis lyhyempiä polkukisoja esimerkiksi. Edelleenkään mitenkään kisailematta, vaan ehkä niin kuin itselleni vaan niin kuin tapahtumakokemuksena. Niin semmoiseen toteuttamiseen riittäisi tämä tämmöinen arkihöntsäily. Kerkee käymään välillä poluilla, pääsääntöisesti vähän asfaltilla enemmän tai no, tasaisella. Meillä on täällä polukki tasaisia, täällä ei ole mäkiä. Niin kuin verttireeni tarvii harrastaa kyllä. Sieltä tarvii joka tapauksessa keksiä siihen joku ratkaisu. Niin kuin, mitä mä olin sanomassa? Et sekin voisi olla vaihtoehto, että ei edes ottaa sitä niin kuin painetta itselle siitä, että nyt tarvii päästä 50 kilsaa
3 kertaa kesässä johonkin tiettyä aikaa tai 80 kilsaa tai mitä ikinä onkaan, niin ei tule sitten niin painea tunnetta ikään kuin itselle sitten siitä auta. Ja no, vanha Mersu. Mut sitten taas, kun se mikä mut on, niin kuin, minkä takia mä oon tätä juoksua nyt tehnyt näin monta vuotta, kun mä oon jo tehnyt, on se itsensä haastaminen ja pitkälle meneminen. En mä halua olla nopea. Nopeus ei ole mun juttu, niin se ei ole mun vahvuuksieni missään. Niin ehkä se on niinku helpompi miettiä, että fokusoituu sen vähän pidempiin matkoihin, mutta ei tosi pitkiin matkoihin. Ehkä se voisi olla niinku se taktiikka. Jos miettii, että otakee 50-80 maksimissaan siellä jossakin. Mitä se sitten, jos sovitaan, että mä keskityn 50-80 rangelle polkukisoihin, mikä tarkoittaa sitä, että siellä on vähän nousujakin ja teknistä maastoa ja kaikkea. Mitä se on niin kuin reenaamisen kannalta? Mitä se tarkoittaa, että pitää harjoitella juoksua ylipäätänsäkin, peruskunnon kasvattamista ja ylläpitämistä? Sitä, että käy teknisillä poluilla juoksemassa. No niitä meillä on. Se ei ole niinku ongelma. Mutta se tarkoittaa myös sitä, että tarvii käyttää aikaa nousulihasten treenaamiseen, eli tunkkaukseen. Ja muun niinku tukilihaston, niinku keskivartalon lihasten voimistamiseen. Koska ne on ne mun heikkoudet. Joka sitten tässä tarkoittaa sitä, että pitäisi alkaa käymään salilla tai kotona tekee voimaharjoitteluja, mutta siis käytännössä salilla, koska ei kotona reenaamisesta nyt mitään tule. Sen mä tiedän, että siinä mulla on liikaa häiriötekijöitä. Mä olen yrittänyt, sitä on viikopyön pystynyt tekemään. Sitten se ei ole vaan enää ollut hauskaa, varsinkaan kun ei ole mitään ihan megatiluksia, missä tehdä. No sitten jos mun pitää alkaa käymään salilla, mistä mä saan ajaa siihen? Siihen kestää, kun matkustaa sinne ja matkustaa takaisin ja sitten on se suoritusaika. Ja mulla on vielä se, että mä teen juoksemista sen takia, kun mä tykkään juosta. Niin sit mun täytyisi keksiä itselleni se lisämotivaatio ja tsemppi siihen, että mä korvaisin yhden juoksun viikosta tai kaksi juoksua viikosta siihen, että mä menen salille tekemään asioita. Vaikka mä niin kuin järjellä tiedostan ne hyödyt, ei ole kyse siitä. Vaan se, että millään mä saan itteni motivoitua sit tekemään sitä. Ja niin kuin selitettyä, että tää on jopa ehkä kivaa, koska se saattaa helpottaa sitä juoksuoperaatiota. Eli pitäis niin kuin itselle saada se tsemppi, että sun tarvii nyt vaan tehdä jotain muuta. Käydä siellä salilla sen juoksemisen sijaan. No varmasti sekin ehkä niin kuin muuttuu ihan kivaksi, kun siitä saa rytmin ja rutiinin. Sehän, että tiettyinä päivinä käy. Niin. Tuskin se ei ole ikään kuin ongelmaa, mutta se aloittaminen on näissä operaatioissa vähän semmoinen, se on semmoinen, millaista sanotaan, haastava kohta. Yksi mun isoista motiiveistani tähän juoksuun on kuitenkin se, että tää pitää olla hauskaa. Jos ei se ole hauskaa, mä en tee sitä, koska harrastusta kuuluu olla kivaa. Jotenkään no-braineri, että tekee jotakin harrastaa. Tekee jotakin vapaaehtoisesti semmoista, mikä ei ole kivaa. Hetkellisesti tässä on semmoisia tuntemuksia, että tässä ei ole niinku mitään järkeä. Ja joka paikka sattuu. Mut sit jälkeenpäin on se kiva tunne. Se, että jos mä alan käymään säännöllisesti salilla, ja se ei nyt niinku muutaman ekan viikon aikana muutu kivaksi syystä tai toisesta, niin jatkanko mä sitä? Syökö se koko mun innostuksen juoksuun, jos mun aivot menee siihen malliin, että no en mä oo voimareenannu, turha mun on mitään muutakaan sit tehdä. Että häviiks mun niinku hauska myös juoksusta sit siinä kohtaa. Ja se on mun isoin huoleaiheeni tässä. Mulla on tässä muutamia kertoja tullut semmosia fiiliksiä, että hitto, että mä en vaan jaksas mennä juoksemaan, mä en oikeastaan haluis. Ja sit se äkkiä eskaloituu siitä, että jaha, loppukohan se harrastus sit kokonaan. Silloin kun kaikki muukin on loppunut yhtäkkiä. Ja tehtiin tätä noin monta vuotta, mutta sit se vaan silloin, että hei, tää olkaa näin kivaa, loppu, seinä tulee vastaan. Mut se ne on vielä jatkunut
Että onneksi on semmosia pieniä alakulohetkiä ollut, mistä se päässyt niinku päässyt ylös aika kivasti, kun on vaan mennyt ja tehnyt. Et ehkä se, mun pitää niinku löytää se, että on kivaa. Se balanssi siihen, että on hauskaa tekemistä. Se on hauskaa, kun käy muittekaan lenkillä. Se on hauska, kun ylittää itse. Se on hauskaa, kun repii itsestäs kaiken irti. Sattuu, voi pahoin, vähän oksettaa ja ripuloi samaan aikaan. Mut sit kun siitä fiiliksestä on päässyt, niin voi olla tosi tyytyväinen siihen, mitä on saanut aikaiseksi. Se on se, mitä mä tässä haluan, se, että ripuli pysyy sisällä molemmista päin. Mietikö ripuloi suusta? Älä mieti. Tässä on niin paljon. Ehkä mä nyt paisuttelen tätä asiaa vaan. Ehkä mun vaan tarvii niinku saada tää keksittyä sillä, että se pysyy itselleni niinku hauskana. Ihan sama missä muodossa se on. Ilmoittautuu johonkin maltillisiin matkoihin, et ei edes niinku puhu mistään, että tehdään satamailisia. Ilmoittautuu 80-vuotiaille, jos semmosia jo katsoo millaisia reenit menemään. Jos reenit ei mene, tiputtaa matkaa, mutta niinku tähtää sinne. Ei se vaadi mitään megaponnistuksia, mulla on kuitenkin peruskunto olemassa. Mä en tiedä. Ehkä mä vaan jatkan ikään kuin tätä, mistä se on nytkin menty. Et kokeilee uusia juttuja, pitää siellä se vanha pohja, mutta niin hakee kuitenkin kehitystä, et ei tule semmoista tylsää, että aina tekee samoja juttuja. Mä haluan kuitenkin uusia kokemuksia niin uusista tapahtumista, kisamuodoista, juoksumuodoista, niin sitä varten tarvii tehdä vähän työtä. Mun tarvii vaan löytää jostakin se, että millä se rytmittyy tähän arkeen. Että koska jaksaa käydä lenkillä, koska jaksaa käydä salilla. Vittu, tuo kova ääni. Niin lähti moottoripyörässä muuten tosi luja ääni. Mulla on jo vähän heikko kuulo, kun nuoruuden bänditouhuiseen mitä kuulosuojaa me ei käyttää. Niin mä en kuuli ihan niin hyvin kuin ehkä muut ikäiseni. Nyt mä kuulen vielä vähemmän. Tekipäs itse asiassa hyvää vähän puhua ääneen tästä, niin se jotenkin niin selkeytti niitä hämmentäviä ajatuksia, mitä tästä aiheesta on ollut. Taisi jo mainitakin jotakin, mutta jos vaan niin jatkaa tätä juoksee, silti kun itsestä tuntuu, että sekoittaa sinne erilaisia reenejä, niin kuin mä tähän asti oon tehnyt. Arkisiin koittaa olla lyhyempi ja viikonloppuisin sitten jaksaa vähän pidempiä pitkiksi tehdä, jos jaksaa. Jos ei jaksa, ei pakota. Ja sitten sinne arkeen koittaa ikään kuin sijoittaa yhden tai kaksi salipäivää viikossa, niin saisi siitä semmoisen rytmi ja rutiini myös sit siihen mukaan. Millä sää yhdistät arjen niin kuin päivätöissä käymisen ja se perhe-elämän, mahdollisen perhe-elämän pyörittämisen mahdolliseen tavoitteelliseen harrastukseen? Nyt ei puhuta siis ammattilaisista eikä edes puolammattilaisista, vaan niin kuin sinä, joka käyt jossakin muussa kuin urheilutöissä ja on muutakin tekemistä, mutta on jotakin tavoitteita niin kuin juosta ensimmäinen kymppi, juosta ensimmäinen maraton, puolikas, ultramatka, mikä tahansa tavoite sulla onkin, niin millä sä ikään kuin yhdistät sen? Kun mä tiedän sen, että mä en voi ikään kuin ottaa mitään reeniohjelmaa. Se ei vaan niin kuin tule onnistumaan. Mä en pystyisi noudattamaan, kun joka päivä aamulla ei tiedä, mikä jaksamistaso on illalla. Se on vaan niin kuin realiteetti. Saatko sä sen mukaan ohjelman jotenkin vai teekö sä miltä itsestä tuntuu, mutta koitat vähän pistää sinne juttuja väliin, mikä niin kuin tukisi sitä tavoitteen saavuttamista ja millaiseen aikajana sä oot itselle siihen pistänyt. Et jos mä unohdan nyt 100-mailishaaveet vaikka 3 vuodeksi eka, että mä niin kuin petä itteeni siitä ja pety siinä, että ei sitten musta tuukkaa. Mutta jos katsotaan, että niin 25-26 voisi semmoista miettiä, ehkä 27. Ja nyt mä keskityn vaan niin siihen, että pääsen hyvin maaliin lyhyempiä ultramatkoja, niin ehkä se on mulla semmoinen realistinen. Mut kerro ihmeessä kommentteihin, mua kiinnostaa tosi paljon, että millai kaikki hoitaa asioita ja oppii ikään kuin itselle siitä uusia mekanismeja sitten myös siihen mukaan. Tosi kiva, kun jaksoit kuunnella tänne asti.
toivottavasti sait tästä jotakin irti, ehkä mahdollisesti auttaa myös sun pohdinnoissasi. Oikein hauska alkavaa syksyä sulle. Me nähdään ensi kerralla. Kiitos ja hei. Tämä on muuten hauska, kun en tiedä mikä päivä syyskuuta, nyt on joku 7-9 päivä. Täällä on joku 25 lämmintä melkein. Ainakin tuntuu se. Huulet on ihan sikakuivat. Kauhean jano. 200 metriä kotiin. Eläimet syö